Onko kaikki mahdollista? Todellakin on. Ja tänään, jos koska, se nimenomaan on näin, koska mun vieraana on tänään Anna Perho. Ihanaa, että katsotte Valtosta. Mitäs Anna? Onko kaikki mahdollista? Mm. Nyt täytyy olla sillä tavalla varovainen, että mehän eletään tämmöistä disclaimerien aikaa. Niin. Tuo on ihana ja inspiroiva lause. Mm. Mä lähtökohtaisesti ainakin haluan uskoa siihen, että aika lailla kaikki on mahdollista. Mutta sitten tässä ajassa kuuluu aina heti sanoa tähän perään, että jos sulla on vaikka, että joo, mutta ajattele, että jos sulla on vaan yksi jalka, niin et sä voi voittaa 400 metrin aitoja olympialaisissa. Mm. <laughs> niin kuin tä tämmöinen ajattelu. Niin siksi tämä tuntuu mm. oikeasti vähän pelottavalta tämä aihe ja mä en haluaisi tuntea sillä tavalla, koska tämä on vapaa maa ja mä ajattelen aidosti, että semmoisella niin kuin realistisella, mutta myönteisellä ajattelulla on myönteiset seuraukset? No kun mä haluan ajatella vähän samalla tavalla ja, ja vaikka niin kuin äh, tällaista niin kuin naivia slogania, joku mm. voi sanoa, että no, et, hei, mikä sä nyt oot sanomaan ja, ja kaikkea muuta. Helppohan sinun on. Se on se ensimmäinen, niin. myössä, mikä tulee, niin. koska satun olemaan toistaiseksi terve. Esimerkiksi niin. mehän kaikki ollaan toistaiseksi terveitä, me satutaan olemaan valkoihoisia, me ollaan satuttu syntymään tänne. Siinä on monta lottovoittoa jo. Kyllä. Näin. Niin sit, usein, ehkä mä ainakin aistin, että silloin tulee vähän semmoinen, että sä et saa sanoa noin, että se on liikaa. Mm, niinpä. No mä koen tämän taas niin, että, että ainakin myös sen palautteen perusteella, mitä paljon saa myös, että, mm. et, että, että se olisi voimaannuttava viesti. Ja mä haluan, että se on sitä, koska kyllähän me niin kuin kaikissa omissa mikrokosmoksissa me olemme sitten kuinka ikään kuin yhteiskunnan huipulla tai sitten jossain muualla, mm. niin, niin aina on joku ikään kuin se verrokkiryhmä, mihin sitten ajattelee, että olenko, onko asiat niin kuin hänellä tai jollain paremmin kuin minulla, miten voisin itse olla sitä. Mutta toinen puoli on se, että kyllä mä ainakin itse haluan uskoa siihen, että, että a, sillä, että ihmisellä on nimenomaan mielessä tuommoinen lause, ei ehkä joka aamu herätessä, mutta aina välillä, niin silloin uskaltaakin tavoitella niitä, niitä unelmia, vaikka olisi kuinka paskamainen tilanne just siinä hetkellä. Ja ikävä kyllä niitä paskamaisia tilanteita voi tulla kelle tahansa elämässä. Mm. Että et, ei ole erikseen heitä ja meitä, eikö mm. niin? Että, että ainakin mä haluan rakentaa semmoista yhteiskuntaa, missä, missä tavallaan se, vaikka olisikin huono tilanne, niin se ei missään nimessä olisi loppuelämän kohtalo. Ja sitten tämä toinen puoli on se, että et jos olisi niin, että yksilötasolla tällaisen ajattelun kautta tai yleensäkin, niin, niin päästäisiin kidisti parempaan ö, tilanteeseen. Yksilötasolla on no, totta kai se on parempi koko yhteiskunnalle, mutta toinen on nimenomaan se, että se mua myös mun politiikassa ihan aktiivisesti ohjaa siihen, että et pyrkii tavallaan rakentamaan sellaista lainsäädäntöä tai arvioimaan uusia lainsäädäntöehdotuksia yes. siitä näkökulmasta, että tuoko se ihmisille enemmän valinnan mahdollisuuksia vai sulkeeko se niitä. Joo. Jälleen kerran, riippumatta siitä, minkälaiset kortit on aluksi jaettu. Joo, joo. Tästä nousee tosi paljon ajatuksia. Ensinnäkin on tosi ihana kuulla, että, että tulee paljon myös sitä palautetta, että toi on. Voi mannuttavaa, mulla on vähän ongelmia tämän sanan kanssa. Sanan. <laughs> Kaikki on nykyisin niin latautunut. V-sana, niin. öö, joo. Mutta siis mä, mä käyttäisin itse sanaa inspiroiva. Niin. Ja mun tulee tosta mieleen mun, mun äiti, öö, joka tosi usein sanoo silloin, kun mä oon pieni, että eikö se ole ihanaa, kun joka, joka aamu voi aloittaa uuden elämän. Ja niin. se oli vähän semmoinen niin heitto mutta se on aidosti ajatus, joka on kantanut mua monissa vaikeissa paikoissa mm. ja ylipäätään vaikka ei olisi vaikeatakaan, niin se on musta kauhean jotenkin kiinnostavaa ja herättää semmoista uteliaisuutta, että meillä on ikään kuin mahdollisuus aloittaa semmoinen uusi tuotantokausi aina elämässä, niin. riippumatta siitä, mitä ennen on ollut. Ja siksi toi on mu myöskin mun mielestä kauhean kiinnostavaa, että on käynyt tota, mä oon tämmöinen ratkaisukeskeisen psykologian nainen. Mä oon opiskellut tuolla lyhytterapiainstituutissa, mm. äh, joka on, no Jonnet ei muista, mutta muut muistaa, <laughs> tota, Ben Furmanin, niin se on ikään kuin hänen, hänen perustamansa koulu, äh, jossa siis mä olen opiskellut valmentajaksi – siinä ratkaisukeskeisessä viitekehyksessä. Mm. Ja sen ytimessä on semmoinen ajatus, että se mitä on ollut, se mitä sun menneisyydessä on, ei kerro mitään siitä, miten asiat voivat olla mm. tai miten niiden pitäisi, pitäisi. olla. Ja se on musta fantastinen ajatus ja se, nyt kun olen tässä sinun kanssasi vakavassa yhteiskunnallisessa keskustelussa. Mm, niin se kyllä, on oikeasti niin kuin me tsempataan, huomatteko te? <laughs> kyllä, <laughs> niin tota, niin toihan on hieno ajatus myös niin kuin tämmöisellä kollektiivisella tasolla. Ja vielä jos mä niin kuin jotenkin resonoin tämän, tämän ajatuksen ympärillä, niin äh, mikä menee vähän takaisin siihen, että et onko kaikki kaikille mahdollista, niin Mehän ei voida niin kuin päättää sillä tavalla kohtalosta, että kenelle tahansa voi tapahtua mitä tahansa. Just niin. Mä voin kävellä tuosta ovesta ulos, jäädä bussin alle, mun lapselle voi käydä sille, sillä tavalla sillä aikaa, kun mä istun ne. täällä. Kaik, kaikki on mahdollista, hyvässä ja pahassa. Ja sille me ei voida mitään, mutta me voidaan aina valita se, että mikä se mun ajatus ja asennoituminen on tästä hetkestä eteenpäin. Ja mm. ei, nyt mennään tähän disclaimer-maailmaan, mä en tarkoita sitä, että joo katoa, että ajattelet vaan positiivisesti, niin sitten niin. kaikki pilvet väistyvät. Tai että me jotenkin tämmöisessä, tämmöisellä The Secret-taikasauvalla saataisiin hyvät tai huonot asiat kääntymään hyviksi. Mutta on sillä merkitystä tutkitustikin, että niin et ajatteletko sieltä valon kautta vai synkän kautta. Totta kai surut pitää surra kivut pitää sairastaa, mutta lopulta me toivottavasti ollaan siinä pisteessä, että mä voin alkaa taas uudestaan ajatella sitä mun tulevaisuutta. Ja mm. se, mitä mä ajattelen mun tulevaisuudesta, ja tämä, tämä liittyy musta tosi vahvasti niin kuin yhteiskuntaan. Se, mitä mä pystyn ajattelemaan mun tulevaisuudesta, määrittää hirveän voimakkaasti tätä hetkeä. Ja jos mä näen siellä tulevaisuudessa henkilökohtaisia mahdollisuuksia, mä näen siellä yhteiskunnan, joka nimenomaan mahdollistaa juttuja, mm. niin se saa mut todennäköisesti vähän niin kuin reippaammaksi ja iloisemmaksi tässä hetkessä kuin semmoinen niin dystooppisempi näkymä. Mm, näin on, kyllä mä uskon myös tohon ja, ja jos hakee tällaisen niin kuin vertauksen vaikka niin kuin talouselämästä, niin, niin tota, se mitä sä ikään kuin diskottaat, eli haet tulevaisuudesta mm. tähän hetkeen niin se vaikuttaa tämän hetkenkin markkina-arvoon, eli vaikka tulevaisuuden kassavirrat, jos ne on positiivisia, niin sitten tietyllä riskillä korjattuna tähän päivään mennessä, niin tavallaan se arvo on suure, suurempi. Ja, ja totta kai sitten on niin, että jos, jos tavallaan se odotusarvo on, on heikko, tai... Kuten nyt, eiks niin? No nyt, vähän nyt ah. enemmän, joo, no nyt näyttää synkältä. Nyt on itse asiassa jopa tilanne, jos miettii yhteiskunnalliset kannalta, mikä sitten tietenkin totta kai näkyy meille ihmisille, äh, niin, niin tota, ennuste on heikohko, mutta se riski on vielä niin kuin, tosi iso. Mm. Ja, ja tavallaan se mm. tarkoittaa, että se diskonttokorko on korkea, <köh> eli sitten se niin kuin nykyhetki. On, on, pienempi. Mutta tämä tulee tämmöinen vertauskuva. Mutta ihmiselämässä mä uskon, että se on, se on just näin, koska se on vähän sama kuin, että et tota, jos sulla on vaikka joku kiva lomamatka buukattu, yes. niin, niin, se tämän hetken puurtaminen tuossa marraskuisessa kelissä, vaikka nyt vielä lokakuu, lokakuu onkin, kun tätä kuvataan, mm. niin, niin, tavallaan se, että, että se antaa sulle voimaa, että, että vitsi, yes. että tätä eteen, tai tänne eteen mä ponnistelen. Niin kyllä mä uskon, että tällaisella on tosi paljon merkitystä. Mutta sitten tietenkin tällaista juttujen tuominen, ja, ja se on upeata, että sä puhut noista disclaimereista, mun pitäisi itse sueluvaisto mielessä näin poliitikkona, niin, niin, varmasti tuodaan niitä disclaimereita vielä paljon enemmän, koska sitten tulee herkästi just tämä, niin kuin sanot, että no niin, että siinä se vaan niin tsemppaa porukkaa. Mutta ainakin se mun ajatus tässä nimenomaan on se, että et joo, täällä on niin ihmisen kannalta merkitystä, mutta meidän pitäisi nimenomaan tehdä semmoisia rakenteita – että yhä enemmän ihminen A, ensinnäkin mm -hmm. itse saa valita, B, jos käy elämä huonosti, niin hänet saatetaan asemaan, jossa hän jälleen kerran saa itse valita, eikä niin, että joku valitsee hänen puolestaan kaiken. Jes, toi on super tärkeä pointti. Toi on super tärkeä pointti, me ollaan täysin ytimessä, koska meidän hyvinvointiin vaikuttaa ihan suoraan se. Se on yksi ihan meidän niin kuin psykologisen hyvinvoinnin peruskiviä, että mulla säilyy autonomia. Niin. Eli että se, mulla on niin kuin se tunne, sehän on pohjimmiltaan illuusio juuri siksi, että mitä vaan voi tapahtua, mutta se on meille niin tärkeää, että meillä on tämmöinen kollektiivinen sopimus, mm. että me pidetään se ja totta kai me voidaan jonkun verran vaikuttaa niihin todennäköisyyksiin, että jos mä nyt koko ajan niin kuin ja <laughs> ja, ja näin, niin voi olla, että mä säilyn terveen terveempänä. Tai no, se on, on todennäköisempää. Niin, se on todennäköisempää, mutta ei aina. Se mm. on epäreilu. Aina on niitä uutisia, että joku on 130-vuotias sen jälkeen, kun se on tehnyt juuri näin. No niin, mm. <laughs> nyt mä vähän eksyn, äh, eksyn, aiheesta, mutta se mun pointti on, että, että, mitä enemmän, mitä vahvempi meillä on se hallinnan tunne ja se autonomian tunne, että se olen minä, joka tätä paattia ohjaa, mä saan tehdä, mä saan niin kuin valita itse omat ongelmani. Niin. Meillähän usein Musta tänä päivänä myöskin on vähän semmoinen ö, illusorinen ajatus, että et hyvä elämä olisi jotenkin sellaista, missä ei ole mitään vaikeuksia eikä esteitä. Et me odotetaan usein yhteiskunnalta, että se on tämmöinen kurling vanhempi, mm. että mun elämä on yhtä niin kuin riemua aamusta iltaan ja sitä se ei koskaan tule olemaan. Plus, että tutkitusti on myös niin, että et se ei niin kuin tee ihmiselle hyvää suuri Jung sanoi, että vaikeudet pitää ihmisen terveenä ja niin se on. Mm. Mutta että, et just se, että, että meillä säilyy se vapaus valita ja mitä enemmän sitä on, niin sen terveempää meininkiä ja varmaan niin kuin jotenkin, niin se, se, on meille hyväksi. Saanko mä kysyä nyt sulta? Jo itse asiassa kaikille katsojille tiedoksi, niin mä ehdotin Annalle, että Anna voisi itse asiassa vetää tämän shown, koska hän on alan ammattilainen ja mä tässä harjoittelen. Niin nyt käännetään itse asiassa niin päin, että sä vedät nyt tämän loppua ja mä sanon vaan sitten, kun me lopetetaan. Eli siinä kohtaa, kun kysymykset oli ihan tukalia, mutta ole hyvä. Ei, mulla on yksi, yksi kysymys. Mä en koskaan tullut ajatelleeksi tätä, mutta nyt kun mulla on tuhannen taalan paikka kysyä, niin mä kysyn, niin kuinka paljon politiikassa ja poliitikot – miettii niin kuin ihmisten käyttäytymistä just vaikkapa sieltä psykologian näkökulmasta tai käyttäytymistieteen näkökulmasta. Onko puoluetoimiston nurkassa joku semmoinen spin-doktori, joka ajattelee, että jos me sanotaan näin, niin ihmiset käyttäytyy näin? Toki viestintä on osittain tätä, mutta... No tota, aika vähän, mutta mut, tota, siinä on tietysti se puoli kanssa, että mä itse niin skidistin vierastan semmoista politiikkaa, jossa niin pyritään ikään kuin, niin kuin manipuloimaan, tai, siis, tai, tai et, et niin, pyritään juoksemaan, tai, tai ei manipuloimaan, se on väärä sano, mutta et juoksemaan tavallaan sen tietyn jonkun, niin kuin, jonkun vallitsevan mielipiteen tai fiiliksen perässä, että et pikemminkin pitäisi pyrkiä mun mielestä, niin kuin, jos on perustellusti jotain mieltä mm -hmm. ja, ja, ja oikeasti kokee, että tämä olisi tälle yhteiskunnalle parempi, niin vaikka se sillä hetkellä ei kaikkien mielestä ole se ykkös jj vaihtoehto mm. niin että väsymättömästi ikään kuin argumentoi sen puolesta. Okei, okay, tämä on vähän tämmöinen idealistinen näkemys, mutta mut, niin kun näin. Mut toinen, mitä sä tuossa nostat, tai tuolla sun kysymyksellä, niin mitä me tarvittaisiin mun mielestä niin tosi paljon enemmän, ja edelleen vastaus on ei, niin näitä niin tavallaan käyttäytymisvaikutuksia, niitä ikään kuin dynaamisia vaikutuksia, niin kuin sanotaan taloustieteessä. Että jos sä teet jonkun reformin, jonkun uudistuksen tähän yhteiskuntaan, Joo. Et miten se niinku keskimäärin enemmän sitten vaikuttaa erilaisiin muuttujiin, että mitä ihmiset niinku keskimäärin sitten enemmän tekee. Niin on tietenkin tällaisia niinku tieteellisiä tutkimuksia, kuten että, että jos ää, työttömyysturvan pituus on vaikka ää, 300 päivää, ää, jos se pätkästään niinku 200 mm. päivään, niin miten se vaikuttaa työllisyyteen. Tai esimerkiksi nähdään se, että, että kun se, tai siis se työttömyyspäivärahan jakso, on päättymässä siinä 200 päivän kohdalla, niin siinä nähdään semmoinen työllistymispiikki just niin kuin tyyliin viikko ennen. Joo. Et, et niin kuin nähdään, että siinä on, sillä on vaikutusta, et, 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 et mm. ei kaikkien kohdalla, mutta joidenkin ihmisten kohdalla, jotka ovat työttömiä hetkellisesti, niin, niin heidän todennäköisyytensä työllistyä kasvaa juuri ennen kuin se työttömyyspäivärahojakso on loppumassa, mikä saattaa kertoa siitä, että se työttömyys – ei ole niin kuin kokonaan pelkästään siitä kiinni, että onko työpaikkoja tarjolla, koska se olisi outoa, että ne olisi tarjolla just sillä hetkellä, kun se työttömyyspäiväraha Totta. kausi on päättymässä. Joo. Ja jälleen kerran sanon, että tämä ei päde kaikkiin, mm. mutta osaan, koska me ihmiset käyttäytyy niin, tavalla kuin niinku näyttöä. Joo, Joo, just niin. Ja tämä käy jo puheenvuoro sen puolesta, että ihmiset käyttäytyisivät jotenkin hölmösti. Siis toihan mm. on täysin rationaalista käyttäytymistä. Tähän fiksua käyttäytymistä. Aivan oikein, niin. Niin, just niin kuin tämän meidän järjestelmän puitteissa. Mutta just nämä dynaamiset vaikutukset, että kaikessa niin kun, ä, meidän politiikan teossa niin pitäisi enemmän ottaa huomioon sitä, että mikä on ne pitkän aikavälin vaikutukset, kun me aika usein katsotaan vaan sitä niin sen hetken budjettia, että no niin, tämä lisää oli. Vaikka jos lasket veroja, no tämä lisää oli jäävää. No, niin, Mutta kun niitä veroja lasketaan siksi, että ihmisillä on enemmän vaihtoehtoja, niillä on ä, enemmän kannustimia käydä töissä, työnantajalla on... on alaisempi verokiilo, jolloin hän kannattaa enemmän tarjota niitä työpaikkoja kelle tahansa ja, mm. ja näin. Niin, eli a, niin kun kannattaisi usein ajatella enemmän niitä renkaita vedessä, että kuinka just. Kun lavealle ne... No upeasti, niin. upeasti kerrottu, mutta mut tuossa on tietysti se, että et, et jos mietitään vaikka virkavalmistelua, niin, niin, niin nämä on sitten aina mitä kauemmas mennään niissä renkaissa, niin sitten se on enemmän semmoista mm. epämääräisempää, että siihen on vaikeampi pistää just numeroa sen kohdalle. Niin, niin ja sitten tuossa niin tämä ei ole vastaus mihinkään sun kysymykseen, mutta niin kuulen vaan tuon ja tietysti mitä niin kuin tavallisena ahkerasti mediaa ja keskustelua seuraavana kansalaisena huomaa, että kuinka jumalattoman vaikeaa sen laastarin repäseminen on tai niin se, että me tehtäisiin nyt päätöksiä esimerkiksi please viimeistään jotka tuntuu pahoilta, ne osuu moniin ihmisiin todella ikävällä tavalla, koska aina joku joutuu olemaan jossakin kohtaa historiaa. Mm. Niin kun me joudutaan olemaan siinä kohtaa historiaa, että meillä on mm. tämmöinen... No, diktaattori. Sano nyt, Joo, tämä mä... on tällainen sananvapauden tyyssi ja anna tulla. Niin, nyt. no sen siis niin. meidän naapurivaltion johtajana, äh, niin me joudutaan niin nyt elämään elään siinä. Mm. Mut että, mutta että politiikassa, niin kuin mun havaintojen mukaan, aivan liian usein nimenomaan kytätään sitä tätä hetkeä ja kyynisesti – ajateltuna ehkä sitä, että mitä tämä tekee mun tai meidän puolueen, meidän sakin kannatukselle. Ja se, se, niin kuin se vastuu siitä pidemmästä pelistä, niin se unohtuu. Ja mä, mä en, mä en niin kuin tykkää siitä, että mä, mä puhun tällä tavalla, koska mä aidosti, niin kuin aidosti arvostan poliitikon ammattia. Mä, mun tota, äh, perheessä olen nähnyt, jos lähisuvussa on nähnyt monen tason niin kuin, siellä on politiikka harrastavia sitä työkseen tehneitä ihmisiä. Ja sitä kautta olen nähnyt, kuinka kovaa duunia se on, koskaan et saa kiitosta. Siinä aheretaan niin todella täydestä sydämestä niiden asioiden puolesta. Ja sen takia mä en yleensä niin kuin, tykkää sanoa sillä tavalla, että poliitikot vain hakevat omaa etuaan ja näin koska se ei ole minusta totta. Mä en usko, että se on totta, mutta nyt mun on pakko sanoa, kun mä olen seurannut tätä sanotaan viimeistä hallituskautta, niin ekaa kertaa mulle on ihan oikeasti hiipinyt mieleen se ajatus, että välittääkö noi oikeasti siitä, miten meille käy niin kuin pidemmän ajan kuluessa, tai ei ehkä niinkään edes mulle, vaan meidän lapsille ja näin. Mm. Niin, kyllä mä oon samaa mieltä siinä, että, että tota, oikeastaan tietenkin kaikesta loistavassa analyysissä, mutta tämä on yksi lause, minkä mä oon tuosta poimia, eli että poliitikot ei ajattele vaan itseään. Poliitikot ajattelee myös itseään, mutta ei vain. Ja mm -hmm. mä haluan myös puolustaa sen takia poliitikkoja, että, <coughs> että tota, mä, inkun, mulla on toki ystäviä tuttuja nyt näiden vuosien varrella niin kuin kaikissa poliittisissa puolueissa ja, ja se ei ole ikinä mulle määrittänyt sitä, että voiko mä niin kuin inhimillisellä tasolla niin kuin olla, olla frendejä tai tehdä juttuja ja, ja, se, se, ja tehdä politiikkaa kimpassa. Niin että sä et ole ja... silleen näytepuoluekirjassa tai <laughs> Joo, niin, niin mä <laughs> Totta, että <laughs> jo. mä juttelin vaan niin kuin <laughs> tietyn fraktion kanssa. Että et, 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 et tämä ei ole se juttu, mutta ihan niin kuin näin yleisestikin, niin, niin tota, vaikka ajattelisin täysin eri mieltä jonkun tyypin mm. kanssa eh, eduskunnassa mm. tai, tai sen ulkopuolella, niin mä silti uskon, että hän haluaa pyrkiä parempaan, että mm. tavallaan niin kuin hän ei ole todellakaan läpeensä paha, koska mua haittaa ihan hirveästi tässä keskustelussa se, että mä lähdetään niin ensisijaisesti arvioimaan motiiveja, että hän varmasti haluaa tehdä toi, koska hän on ollut köyhä. Köy tai, tai hän haluaa nimenomaan räjäyttää vaikka valtiotalouden tuskin. Että et voidaan olla toimenpiteistä eri mieltä, mutta että motiivit on niin keskimäärin ihmisillä aika hyvät, jos ei nyt ole ihan niin nimenomaan tällainen niin mm -hmm. tyyppinen niin aidosti... Niin mun mielestä psykopaattinen tyyppi. Mm. Ja sitten toinen puoli on se, että, että poliitikot kyllä ajattelee myös itseään. Mutta sekin on tärkeää. Mutta se, koska te olette niin. ihmisiä. Just niin, mutta mut tämäkin <laughs> niin. on mun tärkeä sanoa myös ääneen, koska sitten me ymmärretään, että että et minkä takia tietyt asiat niin julkisen vallan käytössä menee niin kuin ne menee. Mm -hmm. et, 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 et minkä takia sulla on kannustin, vaikka just ennen vaaleja tehdä se vaalibudjetti, niin. missä sä lupaat kaikkea. Niin. Tai, tai sit sä teet sen koko hallituskauden, en nyt viittaa yhtään mihinkään tiettyyn hallitukseen, että sä niin tavallaan teet sitä vaalibudjettia toisen perään ja, ja elät, kun huomista ei olisi. Niin mutta tässä on, niin kuin niin sanoit, niin vähän nyt viime vuosina käynyt. On ollut kriisejä, joo joo, mutta että on otettu siihen päälle kyllä niin aika paljon lisää muutakin velkaa, kun ei ole tavallaan viitetty tehdä niitä vaikeita päätöksiä ja näin. Että et se on näin. Ja, ja sitten toinen on tietysti se, että minkä, minkä takia kannattaa tai minkä, miksi ihmiset yleensä hakeutuu julkisiin tehtäviin ja kaikkea muuta. Et sekin tavallaan analyysi ö, on tärkeää käydä kyllä. Niin ja sitten aina pitää muistaa ja varmasti te oman kollegion kesken muistottekin, että on tosi helppo huudella sieltä sohvalta, kun katselee A-studiota, että miten itse käyttäytyisi samassa tilanteessa. Että toi oli tosi hyvin sanottu, että, että ei ajattele vain itseään, mutta myös itseään. Totta kai kuka tahansa työhönsä kunnianhimoisesti suhtautuva ihminen, niin tietenkin se ajattelee, että miten mä niin pääsisin tässä mun hommassa eteenpäin. Että, että ehkä, ehkä poliitikko on yksi sellainen ammatti, johon Myöskin varmaan projisoidaan semmoisia aivan ylimaallisia jotenkin vaatimuksia, toiveita. Joskin samaan aikaan mä oon sitä mieltä usein tämmöisissä niin kuin moraalikysymyksissä, mm. koska mun sisällä asuu semmoinen piippua poltteleva – 50-luvun perheen isä, jolle tuodaan sanomalehtiä <tämmöinen> tohveli. Se... Niin se on sellainen moraalipoliisi. Kyllä, ja mä olisin tällainen ja sitten mä ilmoittelisin sieltä lehden takaa, että mikä on oikein ja mikä on väärin. Niin niissä mä ajattelen, että poliitikoilla on velvollisuus niin kun, to toimia tiettyjen standardien ehkä mukaisesti, mutta sitten samaan aikaan mä oon sitä mieltä, että teikäläisiin kohdistuu monesti täysin kohtuuttomia vaatimuksia. Mm. Ja sitten ne, ne vaatimukset tai ne odotukset on hirveän itsekkäitä. Että se on just sitä, mitä mä haluaisin just nyt niin kuin mun perheelle, mun, mun ojarummulle, niin kuin mun mm. viitekehykselle. Että et jos, jos mäkin tässä valitan, että et ottavatko poliitikot niin vastuuta tulevaisuudesta ja meistä kaikista, niin otaks mä. Että kyllähän ne niin kuin helposti ne toivomukset on sellaisia, mitkä olisi ennen kaikkea mulle itselle hyödyllisiä, mitä minä niin teiltä toivon. Mm, näin näin. Mutta mut silti olen sitä mieltä, että et kun tämä demokratia on sen varassa, että et ihmiset äänestää niitä päättäjiä, tai se mm. on tätä edustukseen demokratia, missä mm. ei ole suoraa päätösvaltaa kansalaisilla, Öö, Onneksi. Mut, <laughs> <laughs> niin tosi mä haluaisin kuitenkin ihan skidisti enemmän tuoda ihmiselle myös enemmän päätösvaltaa niin kuin omiin asioihinsa, mm. mikä tarkoittaa norminpurkua ja nimenomaan niin vähän niin, skidisti alhaisempaa joo, verotusta ja enemmän va vaikutusvaltaa noihin I... palveluun just niin. Mut, mut, tota, mutta, mutta se on tervettä, että poliitikko epäillään. Siis noin niin kai, joo. Et koska siis se, se, on ainoa tapa, miten pide, niin kuin demokratia pysyy hereillä. Ja itse asiassa haluan päättää nyt tämän osa meidän keskustelua siihen, että et, et mun mielestä on tosi vaarallista, jos poliitikkoa lähdetään fanittamaan. Siis nimenomaan niin, että et, et sä et niinku tavallaan enää arvioi sitä asiasisältöä ja niitä niinku tekoja ja niiden, niiden tota, vaikutuksia niinku tavallaan asiallisesti. Ja toki muistaan se inhimillinen komponentti, että kaikkihan meistä tekee mm -hmm. mokia ja se ei välttämättä tarkoita, että sä oot ihmishirviö. Mut, mut <laughs> niinku, ja välillä kaikki ei me putkeen, vaikka yrittäisikin parhaansa, että näin. Mutta et silti, että sä et mene moodiin, että hei tää on nyt niin upea tyyppi, että et ihan sama mitä se tekee, niin, niin tota, antaa mennä vaan. Joo, mä, mä en myöskään tykkää, tai tykkää tai mä, niin kun, koen semmoista tiettyä aversioa siinä, että tämmöinen niin fanitus tai semmoinen he, henkilöpalvelu, tai joihinkin esimerkiksi artisteihinhan niin. liittyy tai moninkin liittyy sitä, että, että se se on sellainen idealisoitu kuva Just niin. jostakin, ja se kuuluu siihen maailmaan, ja se voi kuulua moneen muuhun maailmaan. Mutta politiikassa, juuri kuten äsken sanoit, niin se on hirveän vaarallista, koska niillä asioilla, sillä itse työllä ja sillä ammatilla, niillä päätöksillä sen, se sen ammatin sisä, sisällä, niin todellakin mm. se vaikuttaa kaikkeen. Ja on aina erittäin oireellista, kun aletaan niin pyrkiä siihen, että jollekin ei saa nauraa jotain ei saa kritisoida, niin silloin se on mulle iso punainen vaate. Et silloin tiedetään, että me ollaan jonkun hyvin, hyvin vaarallisen eh, kehityksen äärellä tai ainakin jonkun niin ilmiön äärellä. Niin sitä kavahtaisin kyllä vahvasti. Aika hienosti sanottu, kun matkalla totalitarismiin. Toivottavasti me ei ole. Whoa, 20 minuuttia <laughs> me ollaan totalitarismissa. <laughs> nimenomaan, mehän niin. täällä taistellaan sen puolesta, että kyllä. ei olla. Ja niin varmasti tekin. Kiitos, että katsoitte. Me jatketaan Annan kanssa kohta toisella teemoilla. Toivottavasti tuutte mukaan siihenkin ralliin. Kiitos. Kaikki on mahdollista. Edelleen. Moikka.